homma rupeaa olemaan aika hyvässä vaiheessa. Ja tossa vielä vähän purettiin viime jakson jälkeen. Lisää purettiin tosta toi saunan seinä kokonaan syystä, että vanha saunan seinä oli upotettu tuonne betonivalun sisään. Ja sehän ei niinku nykyaikana ole mitenkään kovin suositeltava ratkaisu enää, niin kaivettiin se sitten sieltä betonin sisältä ulos. Elikkä tonne oli jotkut tukipuut upotettu ja ei ole enää. Sitten tuohon tilalle muurattiin tuommoinen kevytsora sokkeli ja sen päältä lähtee sitten tämä uusi kertopuun runko. Ja tämä runko on irrotettu tuommoisilla spacereillä, jotta mahdollinen alustasta nouseva kosteus jonain päivänä niin ei pääse mädännyttää tuota puurunkoa tuosta ollenkaan. Välisenä runko tehtiin kertopuusta 3x9x6. Tähän oviaukkoon laitettiin tuplarungot, jotta se olisi niinku tukevampi. Ja se on nyt tosta, itse asiassa tällä hetkellä se ei millään muulla kiinni kuin uretaanilla ja sitten tommosilla ruuveilla. Mulla on vähän erikoinen tyyli niinku hepata nämä rungot, elikkä ennen proppausta niin mä laitan ne tuota muutamalla ruuvilla vaan sillä tavalla, että se ruuvin kärki, ehkä millin pari uppoo tonne betoniin ja alapäästä tonne harkkoon, niin se pysyy siinä niinku sen aikaa, että mä vaahdotaan sen ympäriinsä ja sen jälkeen se pysyy varmasti paikoillaan, kun mä alan sitä proppaamaan. Monesti käy aina sillä tavalla, kun proppaa jotain kiinni johonkin, niin se aina vähän rupeaa vaeltaa siinä propatessa, koska pora tärisesti tulee kumminkin aina joku kivi tai teräs tai jotain muuta vastaan, niin sit se aina vähän saattaa siitä muutaman millin mennä huti, mutta sen kun lukitsee eka noilla ruuveilla niin kuin silleen heftiin ja sitten vaahdottaa ympäriinsä, antaa vaahdon kuivuun, niin se kyllä pysyy siinä. Ja nyt kun mä sen seuraan proppaan tuosta ja niin se ei lähde siitä mihinkään vaeltelee. Semmonen juttu. Sitten nämä tulppalevyt on kiinni 3 eri tekniikalla. Kiitos vaan Finfoam tulppalevyistä. Elikkä tässä puurungossa ne on kiinni näillä Z-kiinnikkeillä sekä O-kiinnikkeillä. Ja tuolla välissä on sitten tää Ardexin CA20P polymeeriliima. Ja harkon kohdalta tää tulppalevy on kiinnitetty tommosella kiviliima uretaanilla, eli se on siinä. Takaseinässä tämä tulppalevy on kiinni kiinnityslaasti täplillä, koska takaseinä ei ollut ihan suora. Se oli toisista kohtaa vähän enemmän suora ja toisista vähemmän suora. Ja sitten siellä on tommonen kurja halkeama kanssa ja ties mitä, niin päädyttiin siihen, että me levytetään sekin umpeen, niin sitten meillä on kaikki seinät tässä tulppalevyssä ja on yhtenäinen seinäpinta, kaikki on niin samaa materiaalia, niin se on aina mukavempi ainakin silleen ajatustasolla. Jos sulla on itsellä joku projekti menossa tai tulossa, niin sä tarvit jeesiä, pistä maili tuohon sähköpostiosoitteeseen, niin katsotaan miten pystytään jeesaa. Muuten niin nähdään seuraavassa videossa.